Tämä on Podcast, jossa kokoan viikon podcast-tarjonnan yhteen. Annan parhaat kuunteluvinkit ja kerron, missä podcastissa harrastettiin tällä viikolla kaikista kirkkainta ajattelua. Minä olen Ville Koivuniemi, podcast-holisti ja politiikan penkkiurheilija. Tänään on lauantai 18. tammikuuta 2025. Eli eletään viikkoa 3, armon vuonna 2025. Ja tosiaan mun ajatuksena on, että kun itse kuuntelen joka tapauksessa helposti semmoisen 20 podcast-jaksoa viikossa, ja sinä kuuntelija et ehkä ehdi kuunnella niin paljon, sulla on ehkä parempaakin tekemistä, niin mä ajattelin, että mä voisin ikään kuin nostaa viikon podcast-tarjonnasta parhaita paloja, antaa kuunteluvinkkejä, kertoa mitä tällä viikolla ei ainakaan kannata jättää viikon podcast-tarjonnasta kuuntelematta. Mä jaan podcastit karkeasti 2 kategoriaan. On ikään kertakäyttöpodcasteja ja aikaa kestäviä podcasteja. Ne ei mun papereissa ole sillä tavalla mitenkään arvottava lajittelutapa, vaan tähän formaattiin liittyvä. Eli kertakäyttöpodcastit on ikään kuin tämmöisiä podcastien muovikpusseja, jotka on pakko käyttää muutaman päivän kuluessa siitä, kun se podcast ilmestyy, koska ne aiheet on enemmän tai vähemmän niin ajankohtaisia, että ainakin sen koko podcastin kuuntelu vaikka joskus viikkojen päästä on hankalaa, koska aiheet muuttuu niin nopeasti, kun käsitellään tämmöisiä viikoittaisaiheita. Sitten on taas tämmöisiä aikaa kestäviä podcasteja, joiden formaatti on vähän erilainen. Niissä käydään jotain yksittäistä teemaa läpi tai voi olla erityyppisiä podcasteja, mutta niissä on ehkä tyypillistä, että jos se nyt kuuntelee vaikka 2 kuukauden päästä, niin luultavasti on ihan kuranttia asiaa. Ja myös tässä joka viikkoisessa lauantaisin ilmeisessä podcastissa viikon kirkkaimmasta ajatuksesta maininnan ja nostan vielä tämän kaiken analyysin päälle korkeintaan 3 podcast-jaksoa tältä viikolta, joita ei ainakaan kannata jättää väliin. Lähdetään sitten katsomaan, että näitä viikoittaispodcasteja, eli näitä kertakäyttöpodcasteja, että mitkä siellä on puhuttanut tällä viikolla. Jos mietitään, että mitä käytännössä tarkoitan, minkä tyylisiä, minkä nimisiä podcasteja, jos puhun näistä kertakäyttöpodcasteista, niin täällä on esimerkiksi Hesarilla uutisraporttia ja Amerikka-podia, sitten on Yleisradiolla politiikkaradiota, uutispodcastia, sitten on esimerkiksi Iltalehden politiikan puskaradio ja sitten tämmöinen yksityishenkilöiden, heillä jäsenkirjat löytyy takataskusta, mutta tämmöinen Politbyro, sitten on monia muitakin esimerkiksi poliitikkojen pitämiä podcasteja, jotka menee tyypillisesti tähän kertakäyttöpodcastien kategoriaan. Mutta jos lähdetään katsomaan, että mitä siellä on puhuttanut tällä viikolla kaikista eniten, niin Tomi Immonen, perussuomalaisten kansanedustaja, törppöili vähän lentokoneessa matkalla Thaimaahan ja siitä tietenkin otettiin iloa irti ja ihan fiksua analyysiä, jossa sitten mentiin ikään kuin yksityisistä yleiseen niin useammassakin podcastissa, esimerkiksi Politbyrossa, uutisraportissa, politiikan puskaradiossa. Sitten eduskunnalla oli pikkujoulut tuossa joulualla ja tällä viikolla tuli uutinen. Yle oli tehnyt tämmöisen ikään kuin huumeratsian. Eduskuntatalo on ottanut sieltä huumenäytteitä ja saanut positiivisia tuloksia. Tätä käytiin tällä viikolla uutisissa läpi ja totta kai myös näissä podcasteissa, näissä viikoittaisissa podcasteissa suurin piirtein kaikissa myös tätä aihetta. Sitten Donald Trump, ihan tuossa tuokiossa USAn presidenttinä aloittava Trump, puhui tässä männäviikolla Grönlannista ja Tanskasta siihen sävyyn, että se on tutisuttanut poliitikkoja myös täällä koto-Suomessa ja totta kai Euroopan unionin alueella Trump antoi ymmärtää, että hänellä on erittäin suuria intressejä Grönlantia kohtaan. Tätä on myös käyty läpi
fiksulla tavalla näissä viikoittaispodcasteissa, esimerkiksi Amerikka-podissa ja Politiikka-radiossa. Siinäpä oikeastaan ehkä myös vielä tuo Suomen malli Itämerellä, mikä on, millä tavalla Suomi toimii Itämerellä Venäjän kanssa, joka koko ajan aiheuttaa Itämerellä hämmennystä, niin siitä sattuu olemaan tällä viikolla uutisraportti podcastissa ja uuden jutun tämmöisessä uudessa podcastissa, tai he kutsuvat sitä päivän pihviksi tällaisessa ohjelmassa juttua. Mutta lähdetään sitten käymään näitä viikoittaispodcasteja nopeaan revolverityyliin läpi yksi kerralla ja nostetaan aina kaikista podcasteista, mitä on tässä kuunnellut, niin ainakin jotain huomion arvoista esille tai jotain kuunteluvinkkejä. Amerikka-podi, jossa Anna-Sofia Berner, Susanne Salmi ja Washingtonin kirjeenvaihtaja Elina Väntönen ovat juontajina, niin siinä käytiin läpi monia Amerikkaan liittyviä asioita, mutta kaikista eniten huomiota sai tietysti nämä Los Angelesin palot. Ja tämä Väntinen olisi käynyt siellä itse paikalla ja se toi ihan mielenkiintoista lisäarvoa tähän podcastiin. Kannattaa ainakin se Amerikka-podin alku käydä kuuntelemassa. Uutisraportti podcastissa oli taas Tuomas Peltomäki, Marko Junkkari ja Anna-Sofia Berner. Berner ollut parissa Hesari-podcastissa tällä viikolla. Ja siellä käytiin erittäin kiinnostavasti läpi tätä Eagle S:n, eli Itämeren tätä konfliktia, ja sitä taustoitettiin. Sitten uutisraportissa käytiin myös mukavan inhimillisellä kulmalla läpi tätä, sekä tätä oikeastaan jollakin lailla laitettiin näitä Tomi Immosen toilailuja ja sitten tätä eduskunnan huumeratsia ja yleisesti tällaista päihteiden käyttöön liittyvää kaksinaismoraalismia tai sitä, että esimerkiksi huumeiden käyttö on kohtuullisen yleistä eri yhteiskuntaluokissa ja ikään kuin suhtauduttiin tietyllä inhimillisyydellä siihen, että näin isossa työyhteisössä, jos tulee ilmi, että on jotain viitteitä siitä, että joku on käyttänyt huumeita, niin se ei mikään valtavan iso uutisaihe ole. Sitten Suomen Kuvalehden Politiikan viikko podcastissa, jota juontavat tai jossa olivat juontajana panelisteina Robert Sundman, Aurora Rämö ja Ilkka Hemmilä. Siinä oltiin myös näiden huumeiden ja alkoholin käytön aiheessa kiinni. Nostettiin esille, samoin kuin sama huomio tehtiin Politiikan Puskaradiossa, että jos tästä haluaa tämmöisen ikään kuin lukuvinkin, niin Anna Kontulan kirja Eduskunta vuodelta 2018. En ole itse lukenut, mutta pitää ehdottomasti laittaa lukulistalle. Niin tässä Kontulan teoksessa ilmeisesti, mitä sitä referoitiin, niin käydään mielenkiintoisesti läpi sitä, että miten erityisesti ehkä tyypillisesti mieskansanedustajat maakunnista, kun tulevat ikään kuin isolle kirkolle ja päivät on pitkiä ja ei ole esihenkilöä ja elämä muuttuu kertaheitolla, monesti tulotasokin muuttuu paremmaksi, niin monesti se alkoholi saattaa siihen elämään liittyä ja se aiheuttaa tietynlaista käytöstä, että siinä mielessä ehkä kaikissa näissä erityisesti medioiden podcasteissa, jossa käytiin läpi tähän perussuomalaisten kansanedustajat Tomi Immoseen liittyvää kohua, niin tietynlaisella inhimillisyydellä ja ymmärryksellä häneen suhtauduttiin ja tässä mentiin todella sillain yksityisestä yleiseen ja käytiin läpi sitä, että miten se on ihan ennenkin tapahtunut kuvio, että ehkä juuri tyypillisesti maakunnasta tullaan pääkaupunkiseudulle ja paineita tasoitellaan alkoholin kanssa ja se aiheuttaa tietynlaista käyttäytymistä ja mahdollisia konflikteja. Tässähän
tällä viikolla tuli tämän Thaimaa-keissin jälkeen vielä toinenkin uutinen, että Immonen on käyttäytynyt sopimattomasti Sofia Virtaa kohtaan eduskunnan pikkujouluissa. Suomen Kuvalehden Politiikan viikko-podcastissa käytiin myös toimeentulotukiasioita läpi. Iltalehden Politiikan puskaradiossa puolestaan Marko-Oskari Lehtonen, Mika Koskinen ja Lauri Nurmi kävivät niin ikään tätä Immosen keissiä läpi ja toivat samaan tapaan tätä kaksinaismoraalismia esille. Hyvin silmiä avaavaa tai ajattelua avartavaa puhetta siitä, että miten eduskunnassa erityisesti menneinä vuosina, mutta vielä tänäkin päivänä laimeammassa muodossa, niin alkoholin kanssa kyllä tolskataan aika paljon, mutta sitten tämmöinen yksittäinen viite siitä, että huumausaineita on saatettu käyttää, niin aiheuttaa kovaa paheksuntaa, mutta samalla ikään kuin ei nähdä elefanttia olohuoneessa, eli sitä alkoholin käyttöä, joka on kuitenkin vielä paikoitellen runsasta ja selvästi aiheuttaa tietynlaisia ongelmia ainakin joillekin kansanedustajille. Sitten Politiikan puskaradiosta ehkä erityinen suositus tuosta jakson loppupuolelta. Lauri Nurmi oli käynyt työreissulla Ruotsissa ja kertoi sieltä oikein mielenkiintoisia juttuja siitä, että miten Ruotsissa tällä hetkellä suhtaudutaan mahdolliseen esimerkiksi mahdollisiin aseellisiin yhteydenottoihin, tai miten niistä puhuttiin siellä tilaisuudessa, niin se puhetapa on muuttunut ihan erilaiseksi kuin ennen. Että jos ennen vanhan on vedetty hyvin konservatiivisella linjalla, ei ole oikein puhuttu asioista niiden nimillä, niin Nurmi avaa tässä kiinnostavasti sitä, että miten tällä hetkellä äänensävy on siltä osin muuttunut. Tuo kohta tuosta Iltalehden Politiikan puskaradiosta kannattaa ehdottomasti kuunnella. Sitten, jos näillä jossain määrin sotaisilla aiheilla jatketaan, niin uusi juttu on tällainen uusi media. Sen juttuja tai podcastia ei pääse kuka tahansa lukemaan tai kuuntelemaan. Minäkin sain nämä ikään kuin lahjana kaverilta. Siellä on sellainen malli, että kaveri voi lahjoittaa näitä juttuja toisille, niin siellä oli ihan mielenkiintoinen Alisa Ristmerin ja Jaakko Parkkisen varttitunnin, muistaakseni kestävä podcast Suomen malli Itämerellä. Tästä samasta aiheesta oli itse asiassa uutispodcastissa myös asiat, mennään siihen vähän myöhemmin. Sitten Politbyro-podcastissa, jonka taustahenkilöt ovat Sini Korpinen, Matti Parpala ja Juha Töyrylä. Heillä on siviiliammatit muualla kuin journalismissa, mutta heillä taitaa olla kaikilla tuolta opiskelijapolitiikasta joka tapauksessa tausta, ja kaikilla on puoluekirjat, Matilla ja Sinillä kokoomuksen ja Juha Töyrylällä demarien puoluekirja. Ja siinä mielessä suosittelen ylipäätään kuuntelemaan medioiden podcastien lisäksi tämmöisiä enemmän sisäpiiriläisten jäsenkirjan omaavien poliitikkojen podcasteja, koska niistä monesti saa jollakin lailla vielä sisäpiiriläisemmän kulman, vaikka totta kai politiikan toimittajat ovat omanlaista sisäpiiriä, niin tämä kyllä tällaisten suoraan poliitikkojen suusta tai sitten hyvin lähellä poliitikkoa olleiden henkilöiden suusta saa monesti vielä vähän erilaista kulmaa asioihin. Tässä Politbyro-jaksossa oli mielenkiintoisia aiheita, esimerkiksi ydinvoimatuista, mielenkiintoista asiaa. Ja sitten tullaan ehkä yksityiskohtiin vielä myöhemmin tässä jaksossa, mutta myös samaan tapaan kuin näissä monissa muissa podcasteissa, niin inhimillistä ja fiksua kaksinaismoraalismia ihmettelevää sisältöä tästä Immosen keissistä, josta on tässä jo tullutkin paljon puhuttua. Lisäksi aika suorasanaisesti arveltiin, että Kelan johtajavalinta vedettiin oikeastaan jo varmaksi, että veikkauslappuihin kannattaa laittaa Arto Satosen
nimi, koska on erittäin epätodennäköistä, että istuva ministeri lähtisi hakemaan tällaista virkamiespaikkaa, jos ei olisi kohtuullisen varma valituksi tulemisestaan. Sitten Politiikkaradio, Ylen oikein pitkän linjan politiikka-aiheinen podcast. Siellä tietenkin 4 perusjaksoa ja 1 tämmöinen Puheet päreiksi -jakso tällä viikolla. Taisin 3 näistä 4 perusjaksosta kuunnella ja nostasin sieltä pari esille. Molemmat taisi olla Antti Pilkkeen juontamia tällä kertaa. Yhdessä otsikko oli Vanhat kartat roskiin, jakavatko Trump ja Putin maailman uusiksi. Siellä oli Teivo Teivainen, joka on erittäin paljon käytetty maailmanpolitiikan analysoija ja tuntija sekä geopolitiikasta enemmänkin tunteva Sami Moisio, molemmat professoreita puhumassa tästä Trumpin ja Putinin ikään kuin uudesta maailmanjärjestyksestä. Hyvin kiinnostavaa asiaa ja tietyllä tavalla mielenkiintoisesti luotsattiin katseita tuonne niin kuin historiaan 1800-luvulle, 1900-luvulle ja siihen ajatukseen, että meidän maailman katsomus on monesti aika lähellä tätä nykypäivää. Me saatetaan helposti ajatella, että jotkut asiat on hyvin kaukaisia ja ei ne varmaan meidän elämää koske, mutta kyllähän maailman asennossa tällä hetkellä on paljon viitteitä siitä, että tietynlaiset ikävätkin skenaariot on jollakin aikavälillä, jos nyt ei todennäköisiä, niin kuitenkin mahdollisia. Sitten erittäin kiinnostava aihe, jota käytiin muissakin podcasteissa, tullaan siihenkin vähän myöhemmin vielä, mutta sosiaalisen median muutos, uhkaako Trumpin ja miljardöörien liitto demokratiaa? Siitä oli Politiikkaradiossa puhumassa Veera Heinonen Sitrasta ja Matti Ylönen akatemiatutkija Helsingin yliopistosta. Tämä on kyllä mielenkiintoinen kysymys, että miten näistä pitäisi ajatella, näistä Elon Muskista, Jeff Bezosista, Mark Zuckerbergistä, siltä osin, että he näyttävät kaikki tällä hetkellä suutelevan Donald Trumpin sormusta ja olevan niin kuin hyvin mielenkieli siihen suuntaan ja heidän ikään kuin ajatusmaailma tuntuu muuttuneen Trumpia myötäileväksi. Siitä oli mielenkiintoista keskustelua tässä Politiikkaradiossa muun muassa. Uutispodcasteista oikein mielenkiintoinen jakso Venäjän varjolaivastosta. Siinä professori Veli-Pekka Tynkkynen ja Helsingin yliopistolta avasi tätä asiaa, että mitä siellä Itämerellä tällä hetkellä tapahtuu. Sami Lindfors juonsi tuota jaksoa ja siinä käytiin läpi sitä, että miten Venäjä on tätä ennen toiminut Itämerellä, miten se toimii tällä hetkellä, miten esimerkiksi minkälaisia uhkakuvia siellä, ikään kuin minkälaisilla panoksilla siellä pelataan, mikä se Venäjän pelikirja on, mitä se voi tehdä, mitä kaikkea ikävää se voi siellä tehdä, miten nämä kauppalaivasto liittyy siihen asiaan, miten tämä kaikki kytkeytyy esimerkiksi eurooppalaisen vakuutuksiin ja ylipäätään siihen, että ei ole totuttu siihen, että yhtäkkiä on joku toimija, joka ei noudata yhtään tällaisia tyypillisesti noudatettavia pelisääntöjä. Siinäpä oikeastaan nämä niin sanotut kertakäyttöjaksot. Sitten otan nopeasti vielä näitä niin sanottuja kestokassijaksoja, eli podcast-jaksoja, joita ei välttämättä tarvitse kuulla tällä viikolla, voi jättää sinne myöhemmäksi, mutta jos aihe kolahtaa, niin muutamia poimintoja mielenkiintoisesta jaksosta. Esimerkiksi Tiede Ykkösessä oli mielenkiintoinen jakso satelliiteista ja kasvihuonekaasujen mittauksesta. Ja oikein tämmöistä hyvin tyypillinen tiedeaihe, missä selitettiin, että miten ilmastonmuutoksen mittaaminen, miten näiden hiilidioksidin, metaanin määrien mittaaminen ilmakehässä, miten siinä ollaan, miten sitä käytännössä tehdään ja miten tämä ala on kehittynyt viime vuosina. Teija Peltoniemi haastatteli siinä esimerkiksi ainakin tutkimusprofessori Hanna-Kaisa Lindqvistiä. Oli siellä muitakin haastateltavia. Sodankylän arktinen avaruuskeskus oli, joka on siis Ilmatieteen laitoksen keskus niin Sodankylässä, niin
oli päävierailupaikkana. Sitten erittäin, ainakin itseä hyvin paljon kiinnostava jakso. Erkka Mykkänen pitää tällaista kirjoittamisesta podcastia ja siinä oli vieraana Jukka Lindström, stand-up-koomikko, entinen toimittaja, käsikirjoittaja, joka puhuu esimerkiksi Kovan viikon iltasarjan käsikirjoittamisesta ja ylipäätään komiikan käsikirjoittamisesta, stand-upista. Parituntinen jakso, mutta jos aihe kiinnostaa, niin siinä formaattina oli, että vastailtiin yleisökysymyksiin ja taisi siellä olla Erkan omiakin kysymyksiä, mihin vastailtiin. Ja oikein kiinnostava pätkä ja Lindströmin ajatuksia komiikasta, joka on aika vaikea viihteen taiteen muoto. Sitten tämmöinen pitkän linjan suosittu podcast-sarja tai podcast kuin FutuCast. Siinä Isak Rautiolla oli Julia Korpinen, konfliktisarjan näyttelijä, näytteli siinä yhtä päähenkilöstä tämmöistä Annika Bergiä. Kiinnostavia ajatuksia. Esimerkiksi opiskelun, ei ole siis tämmöinen teatterikorkean käynyt, vaan on itse asiassa kauppatieteitä opiskellut ja kertoi siitä näyttelemisestä vähän erilaista reittiä pitkin. Sitten Mighty Finland on tämmöinen armeija sota-aiheisiin liittyvä podcast. Siinä oli oikein kiinnostava jakso droneista tai droneista, eli näistä jakson nimi taisi olla Suuri drone-jakso, kaikki droneista. Siinä käytiin kyllä tosi asiantuntevalla tavalla läpi sitä, mitä tämmöistä miehittämättömien lentävien härvelien kehityksestä, erityisesti sodan tai armeijan näkökulmasta pitäisi tietää ja miten siellä menee tutkimus ja tuotekehitys ja kaikki tällainen. Tosi mielenkiintoista tavaraa. Oli vielä, että osa 1, eli se ikään kuin pistettiin, olisi varmaan tullut yli 3-tuntinen jakso yksittäisenä, niin se pistettiin keskeltä 2 ja tällä viikolla oli ensimmäinen jakso. Siinä haastateltiin kapteeni Jonne Piiliä. Sitten Hesarin Visio-podcastissa jakson otsikkona oli Valta vaihtuu Yhdysvalloissa. Siinä Elina Lappalainen ja Alexa Heurlin he haastattelivat Tuomas Niskakangasta, joka on Hesarin entinen Yhdysvaltain kirjeenvaihtaja. Ja hän veti kyllä oikein mielenkiintoista asiaa siitä, että miten hänen mielestään nämä Trumpin ikään kuin uudet lakejat, Bezos, Zuckerberg, erityisesti Elon Musk, ovat ikään kuin tämmöisiä uuden tyyppisiä oligarkkeja. Eli ikään kuin tehtiin kiinnostaa, miten Venäjän oligarkkijärjestelmää, jossa on paljon ongelmia, niin minkälaisia, ei nyt yhden suhde yhteen, mutta kuitenkin minkälaisia yhteyksiä sillä voi olla sillä, mitä Amerikassa tällä hetkellä tapahtuu, kun nämä todella suurten yritysten johtajat ovat alkaneet mielistelemään Donald Trumpia ja minkälaisia vaikutuksia sillä voi olla koko maailmaan. Oikein kiinnostava jakso ja huomasi, että Tuomas Niskakangas ex-kirjeenvaihtajana Yhdysvalloista niin oli ton asian superasiantuntija. Sitten mennään tämän viikkoisen Älä jätä väliin -osion, eli nostan 3 yksittäistä podcast-jaksoa, joita ei ainakaan kannata jättää tällä viikolla väliin. Eli korkeintaan 3. Ja nostan 1 tämän mistä oli tuossa juuri puhetta, eli tämä HS Vision USAn oligarkit-jakso. Sitten nostan tuolta tuon uutispodcastin Venäjän varjolaivasto halutaan nyt kuriin, koska siitä on tullut pelottava jakson. Eli Yleisradion uutispodcast-jaksosta. Nämä on tämmöisiä 20 minuutin jaksoja, nämä kaikki uutispodcastin jaksot. Eli sieltä saa nopeasti jostain tietystä aiheesta paljon asiaa kiinnostavassa ja tiiviissä muodossa. Ja 3. nostan tämän Mighty Finlandin suuren drone-jakson. Jos ei tämmöiset sotaiset aiheet yhtään kiinnosta, niin nostetaan sitten vaan noin pari ensimmäistä semmoiselle tyypille, mutta tosi mielenkiintoista oli kuunnella, että mitä kaikkea tämä drone tai drone-teknologia tarkoittaa ja
tavallaan ehkä tuli jollakin lailla semmoinen huojentunutkin olo siinä mielessä, jos ajattelee näitä sotilasparkoja, että kyllähän näitä erilaisia lentäviä härveleitä vastaan on jo jouduttu vuosikymmenet tuolla taistelukentillä taistelemaan, että vaikka se paljon muokkaa sodankäyntiä on ihan tekee erilaiseksi tuon sotimisen, niin se ei kuitenkaan ole mitään perustavanlaatuista uutta, vaan se on asia, jota on jouduttu, tavallaan tämä ilmauhka on asia, johon on jouduttu varautumaan jo vuosikymmenet. Sitten mennään viikon kirkkain ajatuspalkintoon, eli ajattelin jakaa joka viikko yksittäisen kirkkaimman ajatuksen. Se voi olla joku lyhempi tai pitempi pätkä jostain podcastista, mutta koitan pitää sen niin, että se on kohtuullisen lyhyt pätkä, jossa tiivistyy jotain kirkasta ajattelua tämän viikon podcasteista. Mun mielestä Politbyrossa käytiin niin kuin monessa muussakin viikoittaispodcastissa kiinnostavasti läpi tätä kaksinaismoraalismia, että miten me suhtaudutaan alkoholin aika kepeästi ja huumeiden käyttöön hyvin tuomitsevasti, miten esimerkiksi kansanedustajat tyypillisesti puhuvat huumeista erittäin kovaan sävyyn samalla, kun sitten tuo alkoholiin liittyvät ongelmat omalla tavallaan rehottavat kuitenkin eduskunnassa. Niin siihen liittyen Juha Töyrylä lohkaisi tuossa reilun 14 minuutin kohdalla 14 minuuttia 20 sekuntia näin ikään kuin kansan edustajien mielenmaisemaa avatakseen näistä pikkujouluista. Eli tavallaan hän kommentoi tätä kohua, jossa Yleisradio oli näitä täältä eduskunnan pikkujouluista löytänyt näitä pieniä huumejäämiä, joka viittaa siihen, että ainakin joku eduskunnassa vierailut on jossain lähimenneisyydessä huumeita käyttänyt. Niin Töyrylä kommentoi näin. Täällä me ryypättiin ja joku käytti huumeita siinä vieressä. Kyllä se pahalta tuntuu. Näin. Onnittelut Juha Töyrylä viikon kirkkaimmasta ajatuksesta. Siinä kaikki tältä viikolta. Kuuntelit juuri podcastin. Laita podi seurantaan siinä appissa, missä sitä kuuntelet. Palautetta, kommentteja, kysymyksiä, mitä tahansa voi laittaa minulle. Eli olen Ville Koivuniemi, podcast-holisti ja politiikan penkkiurheilija. Minut saa kiinni esimerkiksi Instagramissa tai X:ssä. Tai yhteystiedot löytää esimerkiksi osoitteesta villekoivuniemi.fi. Kiitokset myös Kuumi Productionsille, joka mahdollistaa ja auttaa tässä tuotannossa. Ei muuta kuin ensi viikkoon.